Tähti taivas. Nyt. Hyvää pimenevien syysiltojen aikaa sinulle, rakas kuuntelija. Tämä on Ursan Tähti taivas nyt -podcast. Lähdetään yhdessä katsomaan, mitä taivaalla tapahtuu alkavan kuukauden aikana. Tähti taivaan asiantuntijana toimii edelleen professori Markku Poutanen, ja Tomi Taskinen on saanut meidät kuulostamaan tosi hyvältä. Hän on siis tehnyt äänen jälkikäsittelyn, ja minä olen Ursan tiedottaja Anne Liljeström. No niin, aletaan olla siinä vaiheessa vuotta, että tähtiähän näkyy illalla jo kello 8 aikoihin ihan kuun alussakin. Ja kuun lopussa kesäajasta päästään eroon, siirrytään niin sanottuun normaaliaikaan ja pimeätä tulee jo tuntia aikaisemmin. Tässä on ikään kuin eletään syksyä, maa on edelleen pimeä tai siis lumeton ainakin isossa osassa maata ja on siksi pimeätä. Hyvä aika aloittaa tällaiset tähtien tiirailupuuhat. Nyt mä kysyisin sulta, Markku, että minkälaisia neuvoja sä antaisit aloittelevalle yötaivaan ihmettelijälle? Miten siitä saa niin kuin parhaiten tolkkua? Kyllä oikeastaan silloin, jos ei tunne ollenkaan tähtitaivasta, on ihan noviisi sen suhteen, niin melkein ensimmäisenä neuvosin, että ensimmäisenä iltana, kun on mahdollista, menee niin pimeiseen paikkaan kuin löytää ja ihmettelee. Mutta siinä ei vielä opi oikeastaan, koska niitä tähtiä on ihan tuhoton määrä ja kaikki näyttää ihan sekamelskalta. Seuraava kerta sitten, niin sitten voisi mennä vähän valosampaan paikkaan, missä nyt on vähän taustavaloa, tai semmoisena iltana, kun on kuu taivaalla, jolloin niitä himmeitä tähtiä ei näy. Tähtikartta, sieltä vähän katselee, mitäs näitä olisikaan, ja muutama tämmöinen hyvä vinkki, jota tässä varmaan kohta voitaisiin antaa, niin niiden avulla oppii ne kirkkaimmat tähtikuviot tuntemaan. Ja sen jälkeen voi mennä uudelleen sinne pimeiseen paikkaan ja ihmetellä, että onpas hienoa. Katso linnunrataa, kaikkea tämmöistä. Mutta juuri se ensimmäinen opettelu, niin kyllä mulla ainakin tulee mieleen, että jos se pitää lähteä sitä kaikkein pimeimmästä tähtitaivaasta, niin kyllä se vähän hankalaa on, että silloin kun ne kirkkaimmat näkyy, niin siitä saa sen niin kuin tavallaan tämän kartan päähänsä ja sen jälkeen se on paljon helpompaa. Eli jos näkyy hirvittävän paljon niitä himmeitä tähtiä siellä, niin siellä on niin paljon tavaraa, ettei siitä saa oikein selvää. Siitä tulee ähky. Ihana ähky. Ihana ähky. Mutta joo, eli kun on vähän vähemmän tähtiä näkyvissä, niin sitten ne tähtikuviot on sieltä helpompi hahmottaa. No se on aika pitkälti juuri sitä, että kun katsoo tämmöistä tähtikartasta, niin siellähän on ne kirkkaimmat tähdet näkyvissä ja paljon silmiin sitten näkyy hyvissä olosuhteissa paljon enemmän. Eli tavallaan niin kuin se kartta hämärtyy tässä, kun sitä yrittää verrata, mitä se on taivaalla. Ja silloin, jos ne kirkkaimmat vaan näkyy, niin sieltä ikään kuin pystyy poimimaan. Ja toinen semmoinen hyvä opastus on se, että jotenkin ne kuviot siellä taivaalla näyttää paljon isommilta kuin mitä niitä tuossa tuon tähtikartan perusteella kuvittelee. Eli tavallaan se, että heti kun niin kuin saa tämän skaalan muutoksen siitä päähänsä, että aha, tuolta se näyttää tässä mun tähtikartalla ja tällaiselta se näyttää taivaalla, niin siitä jo pääsee pitkälle. Ja sitten tosiaan ihan muutama tämmöinen, niin kuin Otavan varmaan monet tuntee entuudesta, siitä on hyvä aloittaa. Mites sitten kuu ja planeetat? Kuu ja planeetat on sitten taas sillä tavalla inhottavia, että ne sotkee tämän tähtikartan. Mutta sitten taas ne on sillä tavalla hienoja ja näyttäviä, että on tietysti nykyään ei tarvitse näitä tämmöisiä staattisia karttoja lukea, että netistä löytyy sitten ihan vaikka Ursan tähtikartta, jossa sitten on ajantasainen tieto siinä, että siellä on ne planeetat ja kuu näkyvissä. Eli siellä on planeettoja, jotka nyt esimerkiksi sanotaan tänä syksynä, niin on vähän köyhää, mutta kyllä siellä näkyy Jupiter, Saturnus ja Merkurius sitten aamulla. Eli planeetat näkyy ja kuu sitten se aina kuukauden kuluessa. Täytyy katsoa, että minä aikana kuukautta se viikko, kun on lähellä uutta kuuta, jolloin taivas on niin pimeä kuin se voi olla. Ja sitten taas se täysikuun aika, jolloin tavallaan nämä kaikki himmeimmät tähdet jää piiloon sinne, kun kuu valaisee taivasta. Että näiden väliltä sitten löytyy varmasti jokaiselle niin kuin semmoisia sopivia rakoja, että tähtitaivas on juuri semmoinen kuin itse haluaa. Ja Ursalta löytyy myöskin mobiililaitteille tähtikartta, jos menee siis Androidille ja iOS:lle löytyy ihan nimellä tähtikartta Ursan
tekemänä. Kyllä, ja siinä on vielä se etu, että kun sitä suuntaa sitten sinne oikeaan suuntaan, niin näkee vielä vähän niin kuin tarkemminkin, että ei tarvitse arpoa tuon paperikartan kanssa, missä asennossa tämä on ja miten päin ne näkyy ja mihin suuntaan pitää katsoa. Että siinä on aika monta etua, että jos käyttää tämmöistä live-tähtikarttaa sitten siinä kännykässä ja sen avulla kyllä pystyy ihan varmasti sitten yhtä lailla sitten niitä planeettoja kuin sitten näitä kirkkaampia tähdistöjä niin tunnistamaan aika helposti. Eli tosiaan siinä Ursan tähtikartassa on tämmöinen niin sanottu asento-ohjaus, eli jos näyttää mobiililaitetta tiettyyn suuntaan taivaalla, niin sitten se muuttuu se kartan näkymä siinä vastaamaan sitä, mitä taivaalla näkyy. Mut mitä siellä nyt sitten näkyy näin lokakuussa? Jos ihan tuossa silloin, kun ilta alkaa hämärtyä tai pimentyä, niin siellähän näkyy vielä nämä kesäkolmion kirkkaat tähdet tuolla lounaan suunnalla. Hyvin korkealla pään päällä on sitten Lyyran Vega ja Joutsenen Denebe, sitten siellä alempana löytyy Kotkan altaari ja lännessä vielä pilkottaa sitten punertava Arcturus. Nämä on ne, mitkä sieltä heti kun vähän hämärää tulee, niin ne kyllä löytyy sieltä. Ja sitten iltaa vähän pidemmälle menee, alkaa vähän enemmän ja himmeämpiä tähtiä näkyä, niin jos lähdetään ihan pohjoisesta, niin Otava. Sehän on siellä matalalla metsänrajan yläpuolella pohjoisen suunnalla. Ja Otava tosiaan, niin se on semmoinen, minkä osa ison karhun tähdistön, niin Otavan monet kyllä tunnistaa. Ja se on sillä tavalla helppo kohde, että kun sitä rupeaa katsomaan, niin sitä voi kuvitella, että se on vähän tämmöinen kauha, että siinä on se kauhan varsi ja pää. Ja sieltä pääpuolelta, eli siitä niin kuin oikean reunan päädystä, kun lähtee ylöspäin tulemaan, niin päätyy tuonne Pohjantähteen. Ja Pohjantähti ei se mikään niin kirkas ole, sanotaan suunnilleen samaa luokkaa kuin Otavan tähdet, mutta Pohjantähdellä on se erikoisuus, että sattuu sijaitsemaan siinä suunnassa, mihin maan pyörimysakseli osoittaa. Eli yön kuluessa niin taivas ikään kuin näyttää kiertyvän tämän Pohjantähden ympäri. Et se on aina näkyvissä ja se on aina samalla suunnalla. Ja kun Pohjantähden näkyy, niin ei koskaan voi eksyä, koska aina tietää heti, missä on ilmansuunnat. Eli tämä on tämmöinen ensimmäinen, mitä varmasti voi tässä syksytaivaalla opetella ja katsoa. Ja sitten tietysti etelän tai oikeastaan vielä tuossa alkuillasta, niin Kaakon suunnalla sieltä löytyy Pegasus, Andromeda. Nämä on tämmöisiä aika himmeitä sinänsä, mutta tämä Pegasus 4 on semmoinen hauska testi, että jos sen löytää, niin silloin kyllä on aika hyvin kartalla, että miten iso se näyttää taivaalla olevan ja miten iso se näyttää olevan tuossa kartalla. Ja ei pidä unohtaa, että sitten tietysti meillä on tämä linnunrata, joka nyt näin syksyllä on. Voi sanoa, että se on se aika, jolloin linnunrata kuuttomana yönä kannattaa katsoa. Eli tavallaan, että jos ajatellaan lokakuuta, niin se nimenomaan nyt tämä lokakuun alkupuoli, kun sanotaan pari ekaa viikkoa vielä tuonne lähemmäs puolta väliä, niin kuu on aika pieni ja itse asiassa se on tämä ennen täyttä kuuta, niin se kuu on hirveän matalalla tuolla etelän suunnalla, että se ei paljoa haittaa, niin lokakuun alkupuoli on pimeätä, katsokaa linnunrata, jos pääsette pimeään paikkaan, se on semmoinen, mikä on nyt juuri kun alkaa lehdet pudota puusta, on märkää, mustaa, ei ole lunta vielä maassa, niin linnunrata näkyy hienosti. Mitäs aamutaivas sitten? Niin, tämä onkin mielenkiintoinen kysymys, nimittäin sieltä tulee jo aamutaivaalla alkaa, tai kun mennään aamuyölle pitemmälle, niin sieltähän mokoma rupeaa näkymään talven tähdistöt. Eli siellä tullaan jo ennakoimaan sitä, että talvi tulee. Ja siellä on sitten, voi sanoa, että sieltä rupeaa näkymään Orionia, Siriusta, kaikkia näitä sitten ennen aamun koittoa. Ja sitten tietysti viimeisenä hänen huippuna tulee se, että planeetta Merkurius näkyy tässä lokakuun loppupuolella sitten myös aamutaivaalla. Eli aamutaivas on nyt sitä, mitä sitten on keskitalven tähtitaivas illalla. Mennäänkin siihen Merkuriukseen sitten seuraavaksi. Eli Merkurius, se on aurinkokunnan sisin planeetta, eli se kiertää aurinkoa kaikkein lähimpänä ja siitä syystä se sitten näkyy meille
aina vainoastaan aamu- tai iltataivaalla. Se ei voi koskaan näkyä keskiyöllä ikään kuin tuolla samassa suunnassa kuin täysikuu näkyisi. Mutta nyt se tällä kertaa tosiaan näkyy aamutaivaalla. Milloinka sitä kannattaisi yrittää sieltä sihtailla ja miltä se näyttää? Se paras aika varmaan on tosiaan tuossa lokakuun viimeinen viikko. Vähän aikaisemmin, ehkä sanotaan 20. päivän jälkeen, alkaa jo kohtuullisen hyvin näkyä. Kirkastuu siinä 25. päivä kauimmillaan auringon suunnasta ja sitten se alkaa vähitellen painua alemmas ja lähestyä auringon suuntaan. Että ehkä tuonne marraskuun ensimmäinen viikko vielä, että sitä sieltä voi katsoa matalalta auringon nousun suunnalta. Ja sinänsä se on ihan riittävän kirkas. Sen näkee erinomaisen hyvin paljain silmin. Sen suhteen ei ole ongelmaa. Ongelma on siinä, että miten ihmeessä sen sieltä vaalealta taivaalta löytää, varsinkin kun siinä alkaa aamurusko olla jo parhaimmillaan ja se jää sinne ruskon sekaan sitten hyvin matalalle taivaan rantaan, niin sen löytäminen on vaikeaa. Ja siinä on oikeastaan ensimmäinen asia on se, että pitää löytää semmoinen havaintopaikka, missä näkyy ihan taivaan rantaan saakka käytännössä. Semmoinen aamu, että siellä ei ole mitään töhnää tai pilveä tai sumua tai muuta, siellä on matalalla sillä suunnalla. Ja kiikarit on ehkä aika hyvä apuväline siellä, kun kuitenkin suhteellisen tarkkaan nyt tietää, että mistä suunnalta se nousee, niin kiikarien kanssa löytää. Tai toinen sitten on valokuvaamalla. Se aika hyvin kyllä tarttuu myös sitten valokuvaan sillä tavalla, että sen sitten sitä kuvasta voi löytää. Et monta kertaa käy niin, että sitä paljain silmin ei näe, mutta sitten kuitenkin se löytyy kiikarilla tai sitten valokuvasta ihan hyvin, mutta ei se sinällään mikään mahdoton nähtävä ole. Muistan aikanaan tuossa joskus maailman aikaan, kun jakso aikaisin aamulla nousta ylös ja bussin ikkunasta töihin mennessä, niin katselin Merkuriusta, kun se aamulla oli siellä nousemassa. Eli ei se välttämättä vaadi mitään loistavia olosuhteitakaan, mutta se vaikeus on siinä, että siihen pitää osua juuri oikeaan kohtaan katsomaan sitä, että ei se muuten löydy. Joo, ja ei saa just olla siellä horisontin suunnalla sitten pilviä, joiden taakse se helposti jää. Eli se on tosiaan semmoinen himmeän tähden näköinen piste siellä ja korkeimmillaan suunnilleen niin kuin 7:30 jälkeen, mitä pidemmälle mennään tuonne kuun loppua kohti, niin sitä myöhäisemmin se on siellä kaikkein ylimpänä, muta siinä niin kuin sanotaan 7:30-8 välillä voisi olla semmoinen paras aika sitä sieltä tähyillä. Ja semmoinen käytännön ohje vielä, että jos suunnilleen tietää sen suunnan, että aha, tuolta se aurinko nousee, niin kuinka paljon se on taivaanrannan yläpuolella, niin se on parhaimmillaan tuommoinen noin 10 astetta. Ja jos pistää käden suoraksi ja katsoo kämmenen leveyttä, niin se on semmoinen ehkä reilu 5-6 senttiä, 5-6 astetta. Eli kämmenen leveyden verran taivaanrannan yläpuolella, silloin kun käsi on suorana niin pitkälle, kun se siitä yltää ja kääntää kämmenen niin, että näkee sitä sivusta, niin se on suunnilleen sen kämmenen leveys sieltä taivaanrannasta, niin siitä saa sen mielikuvan siitä, että miten korkealla se näkyy. Joo, se ei sieltä kauhean korkealle tosiaan nouse, mutta Itä-Kaakon suunnalla ja kyllähän sen auringon nousun sieltä tosiaan pystyy aavistelemaan ihan silminkin, koska sieltä se taivas alkaa vaaleta. Nyt sitten muitakin planeettoja löytyy, jos ei jaksa aamutaivaalla olla sitä tiirailemassa Merkuriusta, joskin täytyy huomauttaa, että se on yksi bongaa 100 haasteen kohteesta, eli nyt sen vielä voisi sieltä, se keväällä näkyi taivaalla, mutta nyt se näkyy toisen kerran tänä vuonna, eli se kannattaa nyt bongata talteen, mutta iltataivaalla on nyt erittäin hyvin näkyvissä Jupiter ja Saturnus. Mitäs me voidaan sanoa niistä? Joo, tavallaan hyvin ja ei hyvin, nimittäin on matalalla. Molemmat on hyvin matalalla siellä, Saturnus erityisesti. Siinä mielessä on hyvin, että ne osuu silmiin sieltä eteläistä taivaanrannasta helposti. Huonosti siinä mielessä, että jos niitä rupeaa katsomaan jollain kaukoputkella vaikkapa, niin siinä on niin paljon ilmakehää välissä, että ne näkyy taas sillä tavalla kehnosti. Mutta tosiaan niin, ne on, Jupiter erityisesti, sehän on kirkas.
sehän sieltä pistää silmään heti, jos illalla, illan hämärtyessä, tai sanotaan tuossa vähän myöhemmin illalla 90 jälkeen katselee sinne etelän suuntaan, niin siellähän se loistaa, ei sitä voi olla näkemättä. Ja siitä sitten oikealle niin kuin lännen suuntaan ja vähän matalampana, niin matalammalla on tämä himmeämpi Saturnus. Ja, no Saturnuksesta oikeastaan ei kiikarilla sen enempää erota, se on se sama piste siellä kuin paljaan silminkin, mutta Jupiterin vieressä näkyy sitten nämä Jupiterin neljä suurinta kuuta, Io, Eurooppa, Ganymedes ja Kallisto, nehän näkyy jo kiikarilla. Ja eipä sieltä kiikarilla sinänsä, niin eihän sitä Jupiterista erota mitään, eikä kuista erota mitään, mutta se mitä näkyy, niin on näin kuiden liike. Eli jo parhaimmillaan yhden illan aikana, kun tarkkaan seuraa, missä asennossa ne kuut on, nehän on suorassa rivissä siinä, joko samalla puolella tai eri puolella Jupiteria, niin ne liikkuu pikkasen. Ja seuraavana iltana nehän on ihan eri asennossa. Eli tavallaan niin kuin näiden Jupiterin kuiden liikkeestä näkee, että ne kiertää Jupiteria. Ja tosin me katsotaan sitä sillä tavalla sivusta, että mehän nähdään vain, että ikään kuin menee edes takaisin, mutta jos me katsottaisiin sieltä yläpuolelta, niin me nähtäisiin sitten vähän paremmin, miten ne kiertää siinä. Mutta tämä oli tämmöinen, mitä aikanaan ja Galileo Galilei ensimmäisellä kaukoputkilla niin näki, että siellä oli Jupiterin ympärillä kuita. Sen takia näitä neljää isoa joskus kutsutaankin Galilein kuiksi. Ja se on tosiaan niin yhden tai kahden illan aikana niin niiden liikkeen pystyy havaitsemaan ja siihen ei tarvita kuin se kiikari. Tarviiko sen kiikarin olla jotenkin poikkeuskiikari vai voiko se olla ihan vain joku lintukiikari? Kyllä se lintukiikarillakin näkyy. Tietysti mitä isompi suurennus ja mitä isompi valovoima, niin ainahan se parantaa. Mutta oikeastaan se tärkein asia tällä kiikarilla katsomisessa on se, että siinä ei passa kädet täristä. Eli kiikari pitäisi saada tuettua jonnekin. Oli se sitten joko talon nurkka tai joku keppi tai sitten parhaimmillaan vaikka hieno jalusta, johon sen kiikarin saa kiinni, mutta ihan mihin tahansa, kun sen saa tuettua niin, että se kiikari ei tärise ja pysyy paikallaan, niin se katsominen on paljon miellyttävämpää ja pystyy ihan oikeasti niin kuin näkemään, mitä siellä näkökentässä näkyy. Ja toki sitä samaa kiikaria voi käyttää sitten kaikkeen muuhunkin, katsoa noita vaikka linnunrataa. Siis sieltähän näkyy jo paljon enemmän sitten, tai tähtijoukkoja, niin kyllä kiikarit on aika näppärä apuväline tämmöisessä. Merkuriuksesta tuli jo todettua, että se näkyy matalalla ja sen ymmärtääkin, koska se kiertää niin lähellä aurinkoa, että se ei auringosta kauhean kauas koskaan taivaalla siirry. Se selittyy sillä, mutta Jupiter ja Saturnus, kun ne joskus on myöskin on näkynyt korkealla taivaalla, niin minkä ihmeen takia ne on nyt matalalla tänä vuonna? No se on ihan sama kuin aurinko näkyy välillä korkealla ja välillä matalalla keskipäivänä. Eli ihan tästä, ne on suunnilleen kaikki tuossa samassa ratatasossa, mikä on sama kuin maan ratataso. Ja sitten riippuen missä kohtaa ratansa ne on, niin nyt ne on tällä hetkellä sekä Jupiter että Saturnus on sillä tavalla, että ne on siellä niin kuin ikään kuin maasta nähtynä radan eteläisimmässä pisteessä. Eli samalla suunnalla, missä aurinko sitten näkyy keskitalvella. Ja kun nämä sitten aikaa kuluu ja nämä planeetat kulkee radallaan, niin sitten taas muutaman vuoden päästä ne on noussut sillä tavalla korkeammalle, että ne näkyy sitten korkeammalla taivaalla. Ja tämä on nyt tosiaan tällä hetkellä, tämä on se kaikkein keljuin aika, että ne todella on siellä hyvin alhaalla ja matalalla ja näkyy vain vähän aikaa tuossa, mutta sitten kun mennään muutama vuosi eteenpäin, niin eiköhän enää komeasti ja korkealla. No niin, eli välillä pitää lusia tällaisia, että voi sitten herkutella taas myöhempinä vuosina. Mennään vielä vähän ehkä aamutaivaalle ja mennään katsomaan kuuta siellä. Minkä takia tähän aikaan vuodesta aamutaivaalla on hyvä havaita kuuta? No se liittyy ihan tähän samaan, mitä äsken ihmeteltiin planeettojen kanssa. Kuu näkyy välillä ratansa jossain kohtaa korkeammalla, jossain kohtaa matalammalla. Jos muistellaan, mitä kuu oli kesällä. Täysi kuu oli kesällä siellä ihan kiiluu siellä matalalla taivaanrannassa, missä nyt Jupiter ja Saturnus näkyy tällä hetkellä. Ja nyt tällä hetkellä, kun mennään kohti talvea, niin tämä täysi kuu kipuaa yhä korkeammalle ja korkeammalle taivaalla. Ja
kun mennään sitä täysikuusta vielä tänne eteenpäin kohti viimeistä neljännestä, niin se on vielä korkeammalla. Oikeastaan tämä viimeinen neljännes nyt näkyy sitten siellä ja sillä korkeudella, missä sitten keskitalvella täysikuu näkyy. Että nämä kuun vaiheet menee tällä tavalla vuoden aikojen saatossa. Niin sen takia nyt tämä kevät, kun nyt on syksy. Syksyn aamu taivas, niin siellä tavallaan se kuun sirppi, viimeinen neljännes siitä ohi sirpi, niin se näkyy korkealla. Ja sen takia sitä on hyvä katsoa. Jos katsotaan iltataivasta nyt, niin se sirppi, sehän painuu sinne taivaan rantaan. Ja siellä ensimmäinen neljännes, niin sehän jää ihan sinne puiden latvoihin Etelä-Suomessa ja Pohjois-Suomessa taida näkyäkään. Tämä johtuu ihan samasta asiasta, että missä kohtaa kuu on rataansa ja nyt vielä missä kohtaa vaihettaan. Eli tavallaan nämä eri vaiheiden näkymiset eri aikoina vuotta niin vaihtelee tällä tavalla. Ja yksi näistä bongaa satahaasteen kohteista on tämmöinen mahdollisimman kapea kuun sirppi. Sitä on tietysti usein mukavampaa näin niin kuin valvomisen kannalta metsästää sieltä iltataivaalta, mutta nyt se on tosiaan parhaiten havaittavissa aamutaivaalta. Ja alkaa ainakin päivä sitten lähteä hyvin käyntiin. Kyllä, ja jos sanoo, että tämä on vielä tämä bongaa haaste tekemättä, niin kyllä mä sanoisin, että paremmat mahdollisuudet on nähdä nyt se siellä aamutaivaalla kapeana sirppinä, kun yrittää ihmetellä sieltä sitten iltataivaalta, että näkyyköhän se vai ei, koska se jää niin alas. Että nyt, jos keväällä ei tullut iltataivaalta sitä bongattua korkealta, niin nyt se pitää tehdä aamutaivaalta. Mitäs muut kuun vaiheet? Tuossa mainitsitkin jo, että linnunrataa kannattaa havaita kuun alussa, eli ilmeisesti uusi kuu on nyt sitten kuun alkupuolella. Joo, uusi kuu on siellä tosiaan, mitä tämä on, kuudennen päivän paikkeilla, 7. päivä, sillä niillä nurkilla. Eli jos ajatellaan ihan linnunradan katsomista ja pimeyttä, niin kyllä se on ihan tuosta lokakuun alusta, niin tuonne 15. päivän puoleen välin saakka, koska vaikka se kuu kasvaa siellä kohti täyttä kuuta ja menee jo yli ensimmäisen neljänneksen, se on hirveän alhaalla vielä. Eli kyllä se tuollainen 1,5 ekaa viikkoa niin on erinomaisen hyvä aika sitten katsoa pimeätä tähtitaivasta. Ja sitten kun se täysi kuu on siellä jonkun verran tuossa lokakuun puolivälin jälkeen 20. päivän nurkilla, niin silloin sitten se on jo aika korkealla ja näkyy hienosti siellä taivaalla. Ja se pysyy sitten tosiaan korkealla ja hyvin näkyvissä ihan sinne voi sanoa melkein kuun loppuun saakka, että se kapenee ja kapenee se sirppi, että oikeastaan se kaikkein kapein sirppi täällä aamutaivaalla, se jää vielä sinne marraskuun puolelle, että sen ehtii sieltä sitten vielä bongata ihan marraskuun alkupäivinä. Tai ihan sitten tuossa varmaan ihan kuun alussa. Niin, tai sitten just tässä tämän ensimmäisen neljän päivän aikana voisi sanoa, että lokakuuta, että siinä on se toinen mahdollisuus. Tähdenlentojahan näkyy aina silloin, kun on riittävän pimeätä, että niitä voi sieltä erottaa ja pilvetöntä. Orionidit on tämmöinen tähdenlentoparvi, mikä usein nousee ainakin mediassa esille, mutta itse asiassa on Suomessa melko vaatimaton parvi verrattavissa noihin huhtikuun lyrideihin ja tänä vuonna vielä täysikuu mollottaa siellä haittaamassa vähän sitä maksimia. Mitä sanoisit, Markku, kannattaako orionideja yrittää nähdä kuitenkin tänä vuonna? No voi yrittää, mutta tosiaan se paras aika juuri jää siihen täyden kuun varjon. Toki tämä on aika pitkä tämä kausi, eli se alkaa melkein nyt tuosta lokakuun alusta ja jatkuu käytännössä koko kuukauden, että niitä näkyy harvakseltaan. Että kyllähän niitä näkyy, mutta ongelma on tietysti se, että kun niitä muitakin tähdenlentoja siellä aina silloin tällöin vilahtaa, niin tunnistaako sen, että tämä juuri nimenomainen yksilö oli se, kuulu siihen parveen. Toki se tulee sieltä Orionin suunnalta. Ne on nopeita, jättää usein vanoja, että siinä mielessä tietysti voi kuvitella näkevänsä. Mutta se on tietysti aamuyö on parasta aikaa tähänkin, että se Orion alkaa sieltä pikkuhiljaa ruveta nousemaan kaakon suunnalta, niin siinä mielessä voi yrittää ja
Toki ainahan niitä tähdenlentoja kannattaa katsoa, että siellä voi välillä tulla tämmöisiä kirkkaita tulipalloja, ihan satunnaisiakin. Ne on kyllä semmoisia, että ne jää mieleen sitten, jos tämmöisen kirkkaan tulipallon onnistuu näkemään joskus. Ja nehän näkee kyllä, vaikka täysikuu olisikin taivaalla, että ne on niin kirkkaita. Mitäs paljon näitä muuten näitä tällaisia satunnaisia tähdenlentoja oikein näkyy? Tyypillisesti voi sanoa, että muutama tunnissa. Että jos yhden näkee varttitunnin aikana, niin se on ihan semmoinen normaali tilanne. Toki pitää olla aika hyvä paikka sitten, että sitä näkee riittävän laajan alueen taivaasta. Se vaihtelee vähän tietysti niin, että aamuyöllä niitä näkyy enemmän johtuen ihan siitä, että aamuyöllä me katsotaan taivaalla siihen suuntaan, mihin maaradallaan liikkuu. Että niitä näkee pikkasen enemmän silloin ja sitten ehkä myös tässä tasauspäivien aikoihin niitä näkee myös sitten keskimääräistä enemmän. Että se vähän vaihtelee vuoden aikoja, mutta semmoinen tyypillinen, jos sanoo, että muutama tunnissa, niin se antaa hyvän käsityksen siitä, että ei niitä koko aikaa näy. Siellä voi joskus olla puoli tuntia seisoa siellä ihmettelee, ei tähdenlentoa, mutta kyllä jos nyt kohtuullinen tuuri edes osuu, niin kyllä nyt puolessa tunnissa kuvittelisi edes jonkun tähdenlennon näkevänsä. Pysytellään siellä tähdenlentojen seurana ilmakehässä vielä hetken aikaa. Katsotaan, minkälaisia ilmakehän valoilmiöitä lokakuussa tyypillisesti näkyy. Revontulet on vielä se yksi oikeastaan, niidenkin tämmöinen tilastollinen maksimi on juuri tässä loppussa, tai sanotaan syksyllä tasauspäivän aikana suunnilleen. Auringon aktiivisuus lisääntyy koko ajan ja revontulia näkyy, että, ja no tietysti Lapissa niitä näkyy nyt aina, mutta Etelä-Suomessakin, niin silloin tällöin se on semmoinen, mitä kannattaa aina ulos mennessään vilkaista, että näkyykö pohjoistaivaalla mitään. Mutta sitten tämmöinen alailmakehän tyypillinen ilmiö tähän aikaan vuodesta on kangastus. Ja nämä kangastukset, ne tulee siitä, että on isoja lämpötila- ja teräviä lämpötilaeroja ilmakehässä. Ja esimerkiksi nyt niin kuin meren tai järven yläpuolella, niin siinä voi olla vielä esimerkiksi vesi on lämmintä, yöllä tulee kylmä pakkasta, siinä tulee tämmöinen terävä lämpötilakerros siihen järven päälle, niin nämä aiheuttaa sitten sen, että valo taipuu siinä ja syntyy erinäköisiä kangastuksia. Eli tämmöisiä kangastusilmiöitä, niin tässä kun lämpötilat muuttuu syksyllä ja on isoja eroja, niin niitä kannattaa myös katsella.